Nyt on kyllä kova tuuli ja tulee varmaan huono ääni, mutta alkoi tuntumaan siltä, että halusin yhden tarinan kertoa tässä kävellessä. Tuommoinen 20 vuotta sitten oli tällä samalla alueella Kekkosen puistossa ja luin päiväkirjasta semmoisen hurjan tarinan, että just tällä alueella oli, no siis mies oli lähtenyt vaellukselle yksin ja sitten ei ollut kuulunut kotia ja kotiväki ilmoitti 112 ja alettiin etsimään miestä. Ei löytynyt. Etsinnät jatkuu seuraavana päivänä. Ja mies oli koiran kanssa ollut liikenteessä ja sitten ymmärtääkseni tällä suolla tai seuraavalla suopätkällä niin löytyi koira näkyi tuolla kaukaa. Istui pitkospuitten reunassa ja väsyneen näköisenä ja ajattelin, että no nyt on ainakin koira löytynyt ja kohta löytyy varmaan mies. Ja sitä sitten käveltiin koiran luokse ja niinhän siinä kävi, että se mies oli kuollut siihen viereen ja oli vaimot uupunut ja ellei väärin muista, niin oli puoli pukeissa vielä, että oli sitten varmaan seikkailut täällä suoalueella Kairassa ja sitten rupenut hourailemaan lopuksi ja syystä toisesta ottanut vaatetta pois ja kuollut tuohon johonkin tonne pitkospuun reunalle kuollut sitten ja koira oli uskollisesti jäänyt siihen odottamaan, että isäntä kohta virkoo ja tässä lähdetään kotiin kahvikeittoon. Se on semmonen juttu, että tätä luontoa pitää kunnioittaa. Siis ihan ympäristötekijöistä, mutta myös kaiken muunkin kannalta, että täällä pitää osata käyttäytyä ja olla varovaisia. Että joku varmaan naureskelee minullekin mun jutuille, kun mä joskus sanoin, että harkittuja riskejä ja mennään varovasti niitä puroja yli ja näin, mutta mutta että kyllä täällä jos jotain käy, niin ei välttämättä ole apua tulossa ja ei ihmiset tarkkaan tiedä missä meikäläinen on. No, tietää alueen kyllä ja tietää kyllä mistä lähtee etsimään, mutta jos minä nyt tuolla jo verta vuotavana 2 päivää on jossain kuusen perällä, niin sieltä on kyllä aika hankala sitten löytää ja katsoa onko itees kunnossa. Mutta joo, tämmönen surullinen tarina tuli mieleen, mutta se on taas osoitus tästä elävästä elämästä, että oikeesti täällä voi käydä vaikka mitä. No samallahan sitä voi tuolla liikenteessäkin jäädä auton alle, mutta täällä voi käyttää sen niin sanottua maalaisjärkeä. No, nautitaanko lopuksi vähän tosta kauniista maisemasta, niin ei tuu paha mieli. Nyt on niin kuivaa täällä, että täällä on kaikki purotkin kuivia. On muuten aika huonossa kunnossa nämä pitkokset, että jos olisi märkä keli, niin hälleluja. Erämaa-aluetta, niin täällä ei varmaan nämä pitkoksia tehdä, mikä on ihan ymmärrettävää. Lopetetaan näihin aurinkoisiin kuviin. Siellä se aurinko paistaa ja talvi tekee tuloa. Tällä vaelluksella piti vähän kuvata noita varusteita, mutta näin teki, että syksy painaa kovaa vauhtia kohti talvea ja jätetään se sitten tuohon seuraavaan kevääseen. Tuossa aamulla satoi lunta, oli aika valkoinen maa ja sitten se tietysti tässä päivän mittaan hyvin sulailee pois. 3 astetta taitaa olla lämmintä. Joo,
Viikon kamat on tuolla rinkassa ja 14 kiloa painaa kaikkinensa. Eli tähän on nyt sitten tultu. Siellä ei ole enää oikeastaan mitään pois otettavaa, mutta niin riittävästi on tavaraa, että niillä pärjää hyvin. Ja on ensiapulaukut ja on kirveet ja kaikki tarvittava mukana, mutta ei liian, ei ekstremejä eikä liikaa mitään hypetysbushcrafteja, vaan ihan tämmöstä viisaita järkeviä valintoja. No, pitäisi nyt vähän rahaakin sijoittaa, jos haluaa ostaa laadukkaita keveitä varusteita, mutta jos tuossa on semmosia 20 vuotta vanhoja vermeitä, niin on ne maksaneet itsensä jo takaisin, että ei tässä hivistelemään kyllä käydä. No luonto on kuitenkin niin kuin tosi hienoa, vaikka täällä vähän tämmönen kosteempi keli on, mutta on kyllä hienoa. Täällä vaaramaisemissa kuljetaan, missä on ikimetsää. Tuossa alhaalla oli isompaakin petää ja nyt muuttui vähän tämmöiseksi lehtipuumaisemaksi enemmän, mutta hienoa on kyllä kulkea. No minulla kun nyt on vilmiä tässä kamerassa vaikka kuinka paljon ja ilmankin on kaunis ja tässä on hyvä aikaa, niin höpistää nyt sitten vaikka joku oma tarina vielä tossa sitten perään. Alkaa olla vissi jo ikään sen verran, että nuoret sanoo jo, että vanha ukko horisee, niin se horiseekin, mutta on siinä se hyvä puoli, että on kaikenlaisia asioita saanut kokea ja sitten on niitä tarinoita, kun ne vaan pysyisi tuolla pääkopassa vielä. Pitää vissiin Markus sedän laittaa joskus ne niin sanotusti paperille tai filmille vai mikä se nykytermi nyt onkaan. Vai pitäisikö ne monistaa? Vähän nykyvennit ties mitä monistaminen tarkoittaakaan. Koulussa kun monistettiin, niin friisen kun tuoksu vaan. No niin, huumori pois, eli itse tarinaa. Joo, joskus. Olisiko ollut jopa sama vuosi tai samoja aikoja, mitä tuo äskeinen hirveä kuolemantapaus oli, niin Jyrkin kanssa oltiin tuolla Luirojärvellä ja aamulla sitten oli tarkoitus lähteä takaisin tonne Siulanruoktun kämpälle marssimaan ja no lähdettiinhän me tietysti menemään, mutta aamulla kun avattiin ovi auki, niin ensimmäiseksi huomattiin, että täällä sataa lunta ja kyllä siellä varmaan 10 senttiä oli lunta maassa silloin aamulla ja olipa niin kaunista, mutta ei sit kuitenkaan, koska tarkoitti sitä, että polkuja ei näy, ei näitä puunkäkkäröitä, kökköröitä, mitä tässäkin nyt, kun valmista polkua vaihteeksi taas kävelen, niin on, niin ne hävisi kaikki. Kontrasti zero ja maisema on ihan semmoista tasasta, niin kuin kuun pinta olisi ollut. Se väli on sellaista vähän harvempaa kuin tää, mutta kuitenkin siellä on kaikenlaista epämuodostumaa, luonnonmuodostumaa siis korjaan maassa ja se aiheuttaa kyllä jännitystiloja ja no sit lähdettiin kävelemään ja olisiko ollut parastetta pakkasta silloin aamulla ja lumihangessa tarvottiin ja sitten tunnin verran kun oltiin menty, niin sitten oli aikaisemminkin jo oli vaelluskengat aivan märät tietysti ja sitten oli muutama 10 kertaa kompuroinut niihin kantoihin kiviin, kun ei mitään näy. Sitten rupesi aurinko paistamaan, heitti sen lumen sitten loskaksi tietenkin ja sitten se pikkuhiljaa rupesi lumenpinta laskemaan ja sitten oli loskaa ja muistaakseni kun päästiin kämpälle, niin siellä oli lunta siellä täällä.
ukoilla jalat ihan märät. Ei onneksi kaaduttu kertaakaan rinkkojen kanssa ja hyvin se meni. Seuraavana päivänä sitten oli jo kuivaa, tai siis ei ollut lunta enää ja päästiin ne muutama päivä sitten hyvin marssimaan takaisin tonne Kemihaaraan. No, eli tänään on vähän sama juttu, että tässä on nyt elokuun loppu käsillä ja syyskuun loppu käsillä ja kohta tulee lokakuu ja minä olen Viljaa. Täällä kuuluu nykyisin matkapuhelin ja otin tuossa säätiedotuksia ja pari päivää on vielä tämmöstä pilvipoutaa, aurinkopoutaa, mutta lämpötila on lähellä nollaa ja yöllä miinuksen puolella ja sitten se lupaa kovempia sateita muutamaksi päiväksi, niin en halua enää kokea sitä samaa, että joutuu tuolla lumipyryssä tai varsinkin visibility zero tuossa maassa ja ei pysty siinä kunnolla kävelemään. Siellä voi taas taitella niitä nilkkoja, niin palaan nyt vähän tuonne autolle päin ja katsotaan, jos olisi pari yötä sitten tossa vielä jossain Kuusenpersiissä tai missä sitä nyt sitten onkaan. Viime yön olin kämpässä mukavuussyistä ja oli kyllä hieno aamulla herätä kun lunta sateili, niin laitetaan siihen tähän loppukevennykseksi semmonen pieni hidastusvideo. Olkaa hyvä. Mikä on vika kun nuotio ei pala? Perusvirhe. Jumalattoman isoja pöllejä, eihän se lähde siitä. Tällä vaelluksella oli 3 tarkoitusta. Tärkeimpänä tietysti lähteä tänne syksyiseen erämaahan katsomaan mitä kaikkea täältä löytyy. Nautiskelemaan, fiilistelemään, hiljentymään. Ja sitten toinen oli, että olisin vähän kuvaillut noita varusteita, mutta se nyt jäi sitten tekemättä, kun on sen verran viileämpi keli, niin pitää jättää ensi vuoteen, koska tämmönen ääni ei välttämättä ole niin kiva koko ajan kuuluu siinä mikrofonissa. Viime yönä oli sitten se kolmas juttu oli uusien varusteiden testaus, eli ostin uuden makuupussin. Semmonen kilonen tosi laadukas pussi, missä on untuvaa ja sitten siinä taitaa vissiin olla keinokuitua mukana, mikä on, jos ymmärsin oikein, niin mahtava keksintö, että se menee paljon kuohkeammaksi. Vedenpitävä kuosi, mikä ei ollut varsinaisesti tarkoitus, mutta toimi tosi hyvin viime yönä. Kun oli 10 astetta pakkasta ja nukuin tuossa tarpissa, laitanpa kuvaan siitä tuohon. Niin ja 2 keräsi vähän kosteutta pintaa ja sitten se tietysti jäätyi se pinta. Oli oikein mukava, mojova nukkuu taivasalla ja katsoo yöllä sitten tähtiä ja tietysti revontuliakin siellä näkyy jonkun verran. Niitä nyt en tällä kertaa kuvannut, ihan vaan. Mutta juu, tästä tuli nyt tämmönen vähän torsopätkä, minkä jätän ainakin omaa jemmaa. Katsotaan nyt sitten, teenkö siitä jonkun pätkä tonne YouTubeen. Tänään palainen autolle päin, kun 2 seuraavaksi päiväksi lupas niin paljon taivaalta tavaraa, että ei viitti jää tänne katsomaan näitä lumikinoksia. Nyt on niin kaunista, kun otetaan tuonne eteenpäin vielä tämmönen loppuviilistely vaikka, kun niin hienosti toi aurinko kimaltelee tuohon maahan ja tää loppumatka, kun tämmöistä mönkiä uraa, niin tätä on mukava mennä.
Niin tuli tuossa mieleen, että mönkkäriuraa kun kävelee, että jos ennen vanhaa oli kärripolkuja, eli hevosvossikka meni ja siinä sitten oli rattaajäljet ja karttamerkkikin löytyi sille ja sitten myöhemmin ne alkoi pikkuhiljaa häviämään ja kuljettiin polkuja ja jotenkin toisaalta tympii tämmöiset mönkkäriurat, mutta nämä on nyt ehkä niitä nykyajan kärripolkuja sitten, mitkä kuvastaa sitä erämaaliikennettä. No niin, höpinät pois ja muihin juttuihin. Moro. Jälkipuhe. Näyttää näköjään näitä juttuja riittävän, vaikka ei ollut tarkoitus enää kuvata. Mutta kun tätä päivää tässä nyt on jäljellä ja kaikenlaista pyörii hupussa, niin kerrotaan vielä yksi juttu. Nykypäivänä, kun näissä kansallispuistoissa, erämaa-alueilla ja muilla on tehty aika paljon muutoksia ja viimeisimpänä Metsähallitus vähentänyt huomattavasti porukkaa, mikä on ihan ymmärrettävää. Ja sitten edellisenä vuonna ilmoitettiin, että Metsähallitus etsii 1000 vapaaehtoista. Ihan ymmärrettävää sekin. Ja nyt sitten kun tuli sitten kävelemään tämmöistä mönkiä levyistä metalliverkkorakenteista aivan highway-pohjaan, niin olo on taas ihan yhtä mykistynyt kuin niiden muutamien muidenkin asioiden suhteen. Mutta jos yritän kääntää tämän niin taas positiiviseen suuntaan, niin kuten noista puistoista yleensäkin, niin ehkä se kuitenkin on niin, että siellä missä on paljon sitä turistipainetta, itseni mukaan lukien olen myös turisti, niin sinne kannattaa tehdä semmoset hyvät ja kestävät kulkuurat. No, nyt ollaan suolla, tässä pitää ollakin varmaan jotain, mutta tuossa metässä on ihan samanlaista. Ja taas siellä missä ei ole niinku kulkijaa, niin sieltä lopetetaan palveluita ja puretaan pitkospuut pois. Myydään mökit sitten yksityisille yhdistyksille tai puretaan pois, ei enää huoleta. Siinä on se hyvä puoli, että ne alueet, mitkä on niinku kunnostettuja, valvottuja, hyvänä pidettyjä, niin siellä myös sit kerätään ne roskat pois. No, henkilökunnan puolesta pääasiassa. Mutta anyways, niin lukoosit ihmiset sillä alueella ja jättää sen kaiken muun sitten rauhaa. Kyllä se vaan taitaa näin olla. Et halua niinku uskoa, että se on niinku tällä luonnolla ja myös ihmiselle niinku parasta. Ihmiselle sen takia parasta, että on aina matalampi kynnys lähteä tänne maastoon. Niin kuin nyt tämäkin. Täällä on helppo mennä vaikka pyörätuolilla, jos sikseen tulee. Ja nyt ollaan kuitenkin maantiestä monen kilometrin päässä ja näin ollaan täällä keskellä ja erämaata. No, en mie nyt enempää tästä sitten höpise, mutta iso juttu kuitenkin Suomen luonnolle, retkeilijävaeltajille, kaupallisuudelle ja myös sitten pelastusviranomaisille, jotka sitten etsii täältä niitä nyrjähtäneitä nilkkoja eikä tuolta korvesta, missä ei kukaan tiedä mihin on hävinnyt. Tästä tuli nyt sitten tämmönen jälkijorina. Ai että kun on niinku kaunista. Jos unohtaa tän teräksisen alusta, missä kävelen, niin onhan tää upeita korpea niin kuin vieläkin. Josta tuntuu, että tää lähtee tonne seuraavalle purolle, jos siellä on vettä ja vähän keittelemään ja ottamaan aurinkoa. Täällä on nimittäin niin hieno keli, vaikka syyskyä. Ja viimein oli tosissaan 10 astetta pakkasta, mutta nyt näyttää tulevan taas hieno päivä.